Tervetuloa kanavalle ja taas kerran poliittisten videoiden pariin syystä, että meillä on aika useampi ihminen tilaaja toivonut, että tehdään poliittisia videoita, ne kiinnostaa näköjään selvästi ja kuinka ollakaan, niin täällä Paimiosta Esko ja sitten Perniöstä Petteri Kallunen. Tervetuloa Petteri. Are you listening? Damn. Kiitos, kiitos. Ja tämä on kyllä niin kuin hyvä, että siellä on sulla muutamia vakiofaneja, ketä on kehunut näitä meitä videoita. Ja olisiko siellä nyt sen verran niin kuin jotkut pelaaja olla ennenkin mainittu, hänet on kehunut meitä. Ja itse henkilökohtaisesti en tiedä, onko mulla poliittisesti juurikaan kauheasti annettavaa ulostuonnissa, mutta kai sitten ehkä jotain pikkusta, tai sitten se oot vaan sinä. Oh, ei, kun se on nimenomaan se, että siis minusta saa enemmän irti, kun sä oot siellä toisella puolella. Tämä on fakta. Niin on se. Siinä kohtaa. Siis mä olen ehkä liian tylsä yksin sanomaan näitä asioita, vaikka siis on tuolla mun yhtä poliittista videoa katsottu jo monta sataa kertaa. Ja hei, tähän nyt pikku kommentti. Pyydän jo anteeksi niitä, joita mainokset ärsyttää. Mulla on ihan kohta, nyt on viittavaille 1500 tilaajaa ja se ei tule siitä, vaan käytännössä siitä, että mä oon tietyt ehdot täyttänyt, niin mä oon tämmöisessä Monetizon projektissa mukana, eli toisin sanoen YouTube maksaa mulle niistä mainoksista jotain pientä. Kerron kyllä kuukauden tai kahden kuluttua, että miten suuret summat mä oon saanut, mutta silloin kun meillä on video 8 minuuttia tai yli, niin tänne keskelle voi tulla mainoksia. Ja älkää pahastuko siitä, voitte klikata eteenpäin. Mutta sitten jos olette oikein höveliä, niin annatte sen mainoksen tulla, niin pikkusen autatte mua. Ja sitten tänne tulee semmoisia lisukkeita, jotka merkkaa sitä, että siellä voi panna pari euroa mulle jos tykkäs hyvää. Tai sitten tulla semmoiseksi superkannattajaksi, mitä mä en ole vielä täysin aktivoinut, mutta jossain vaiheessa laitan päälle. Mutta asiasta kukkaruukkuun, eli varsinainen asia on tämä poliittinen video. Ja tässä on nyt Gallup tullut, ja Petterikin kuulit tuossa, kun soiteltiin tuossa, kun olin matkalla Salosta tänne Paimioon, niin kuulit sitä, että millaisia tuloksia on tullut. Joo, ja mä en tiedä, yllätytkö sä, mutta mä en oikeastaan yllättynyt siitä asiasta, että kuinka jännittävä niin kuin pieni rako näillä on. Ja mä oletin, että sulla oli ollut ennuste se, että se olisi ollut paljon isompi se rako. Mä sanoin koko ajan, että tästä tulee hyvin jännittävä. Tietysti se nyt voi muuttua vielä, gallupit on gallupeita, mutta jännittäväksi menee, mutta Stubbi johtaa vielä. Tietysti, juu näin on juuri, mutta nyt on se, että Helsingin Sanomien Gallup on Helsingin Sanomien Gallup, ja se ei näytä asioita oikein. Nimittäin, odotas, mä katon. Kuulostaa Paavo Väyrymeltä. Joo, ei joo, voi olla. Terveisiä vaan Paavo Väyrysen kannattajille, joka on siirtynyt pois politiikasta. Elikkä siis, Helsingin Sanomien Gallupin mukaan Stubb johtaa 54-46 Haavistoa vastaan, mutta minusta tärkeimpi, tai mulle tärkeimpi on, ei se oikeasti, mä luotan enemmän Maikkarin, eli Åbo Akademin kansalaismielipidetutkimukseen, jossa on vastaajia ollut peräti 4157, ja tuloksena on, yllätys, yllätys, arvaapas mitä. No. Stubb johtaa 56,9% vastaan Haaviston 43,1% siis tänään. Okei, niin että kaksi eri tämmöistä niin kuin näkökantaa kyllä, tiedonlähdettä. Kyllä, kyllä. Helsingin Sanomien huono puoli on, että se ei ota huomioon täysin sitä, että kun siellä on 5% niistä, jotka eivät ole vielä päättäneet. Ja jos nämä kaikki 5% äänestäisi sitten kuitenkin Haavistoa, niin se ei silti riittäisi, mutta se 5% ei mene koska, tai Haavistolle, koska hyvin moni
on sitä mieltä, että miten meidän presidentti voi mennä Saudi-Arabiaan näihin, no Venäjälle ei tule menemään, mutta venäjänkielisiin maihin ja tuonne arabimaihin yleensä, muslimimaihin, homopari. Ja tämä on totta, se asettaisi erilaisia vaatimuksia sille menemiselle. Mutta en mä edelleenkään en usko, että Haavisto pääsee 45% suurempiin lukuihin. Joo, toi on, mä itse asiassa monta kertaa tuon TikTokissa tulee vastaan välillä Stubin videoita ja sitten Haaviston videoita välillä tulee. Ja se on varmaan isoin kysymys, mitä hänellä on, niin kuin, tai useimmiten kuuluu, mitä kysymys, että miten sä luulet, että jos tulee presidentti, että tämä seksuaalisuushomma vaikuttaa, niin hän niin kuin joskus katsonut sellaisen videon, missä vastaan, niin hän on sanonut sitä, että hän on ollut monissa palavereissa, monissa jutuissa tuolla ulkomailla ja arabimaissa mukana, ja missä ne ei ole ikinä tullut puheeksi edes tämä asia. Kato, kato. Okei, joo. Muuten joo. Sitten ne, jotka, joista osa vastustaa siis Tubia ylimielisyyden takia, niin se on niin pelkkää näkee semmoista. Paljon. Mitä näkee paljon, että, Joo. että ihmiset sanoo, että Stubb on ylimielinen? Kyllä, joo, ja se ei pidä paikkaansa, että se, silloin kun se oli pääministeri, tai hän oli pääministeri, Stubista ei voi sanoa se, Putinista voi sanoa se, mutta mä tapasin hänet useampia kertoja, ja hän on aivan yhtä loistava ihminen ja ei ylimielinen, ihan kuin Sauli Niinistö aikoinaan, jonka mä jo kauan sitten sanoin, että hänestä tulee pääministeri tai presidentti joskus. Eli siitä on jo 25 vuotta aikaa ainakin. Hän teki vaikutuksen minun Sirkkulan koulussa aikoinaan, siis Sauli Niinistö, puhumalla hyvin siellä, vaikka ei ollutkaan Sirkkulan koulun puolesta puhujana, vaan valtuuston puheenjohtajana tai hallituksen puheenjohtajana tai jotain muun Salon kaupungilla siihen aikaan. Mutta siis kaiken kaikkiaan tämä ylimielisyys, niin se tulee varmaan siitä, että hän on ruotsinkielinen ja hän on niin kertakaikkisen välkky. Hän on professori, hän on ollut ulkoministeri, hän on ollut muitakin ministeriyksiä takana. Hän on ollut eurokansanedustajana ja vaikka mitä. Löydätkö sä mitään niin kuin haitallista tai huonoa puolta? Stubissa. Hän on hirveä lukumies, siis hänellä on luvut yleisesti ottaen hallinnassa, mutta sitten nyt esimerkiksi hän oli antanut ulkomaille haastattelun siitä, että hän on nyt sitten ensimmäinen ehdokas sitten karkusta Mannerheimin, eli marsakka Mannerheimin jälkeen, joka on ruotsinkielinen tai siis on kaksikielinen vähintäänkin. Eli hänhän hallitsee 5 vai 6 kieltä täysin suvereenisti. Haavisto ei siihen pysty ollenkaan. Eli ei sinne päinkään. Nämä on kaikki niin kuin hän hallitsee ne täydellisesti. Eli siis tyyliin ruotsi, suomi, englanti, ranska, saksa. Nämä kielet muistaakseni. Ja Haavistolla jää vajaaksi. Mutta siis tämä, että hän sanoi väärin ton, koska onhan Elisabeth Rehn ollut ruotsinkielinen ehdokas aikoinaan. Joo, pitää paikkansa tämä, mutta onko tämä nyt huono puoli vai inhimillinen unohtuminen? Niin se on joo, siis näihin vastustaja kiinnittää huomiota ja onneksi ei ole nyt semmoista ravanheittoa niin kuin oli siinä vaiheessa, kun nuo perussuomalaiset oli mukana, niin silloin tuli aikamoista loanheittoa ja muakin haukuttiin monella tavalla tuolla erilaisissa instansseissa. Mutta sitten semmoisen, mä pistän tähän semmoisen taulukon, että mikä on ensimmäisen kierroksen perintö täällä Helsingin Sanomien haastattelussa annettiin, että kuinka moni äänestää niin kuin toisella kierroksella samaa ehdokasta tai eri ehdokasta. Ja esimerkiksi Stubin äänestäjistä 87% aikoo äänestää vielä Stubia uudelleen ja 1% Haavistoa, 12 ei ole päättänyt. Ja vastaavat luvut sitten Haavistolla, niin 86% äänestää uudelleen ja 2% Stubia ja sitten 11% ei ole päättänyt. Ja 1% ei äänestä, mutta nämä on mielenkiintoisia. Mä paan tähän sen luku.
sarjan, että mitä ne on ja millä tavalla ne menee, että Harkimolaiset kaikki menee, lähes kaikki menee tuon Stubbin taakse, Essayahin porukka melkein kokonaan ja Anderssonin porukka ihan täydellisesti Haaviston taakse ja hetkinen Urpilaisen porukka myöskin. Entä Reini? Reinin porukka jakautuu 48% Stubb ja 20% Haavisto. Sunnuntaina tulee jännittävä meininki. Kyllä tulee jännittävä meininki. Mä luulen, ei, mä teen ennusteen. Ensimmäisessä vaiheessa, niin ensimmäiset luvut, kun tulee ennakkoäänestyksestä, niin silloin on tietyt pienemmät kaupungit on äänestänyt ja hetkinen, mä mietin vähän se, miten se vaalisysteemi menee. Mä luulen, että Stubb johtaa silloin ylivoimaisesti ja sitten se pienenee tuonne 57 kautta 43%. Mutta siis se äänestysprosentti on ollut ilmeisesti tähänkin mennessä aika hurja. Joo. Sitä epäiltiin. Mä olin itse, mulla on täällä jossain videossa sanottuna, että äänestysprosentti tulee tippumaan 68-70%. Voi olla, että se ylittyy kuitenkin. Kyllä, kyllä. Mutta tässä, niin siis sanoinko mä tuon Aaltolan, että Aaltolan 57-13, niin on noin prosentit tuonne Joo. Stubbin suuntaan. Joo, juu, kyllä. Joo. Näin Kyllä. on, joo. Tästä tulee ihan mielenkiintoinen systeemi ja pistäkää hei kommenttia alle ja ne, jotka ovat varsinkin nimimerkillä siellä, niin voitte laittaa sinne, että ketä äänestitte eka kerroksella ja ketä meinaatte äänestää toisella kierroksella. Ja No mä Eskolle tiedoksi tämän videon jälkeen me kuvataan toinen video mulle. aha, selvä, selvä juttu, joo, hyvä, hyvä. TikTokin puolelle tosin. Ahaa, TikTokin pitääkö olla pystyvideo? Mitä? Oho, sitten mä joudun tekemään temppuja, että mä en saa helpolla pystyyn, että mä voin katsoa, voinko mä asetuksista laittaa, mutta joo, ja laittakaa toiveita, että minkä tapasta poliittista systeemiä, koska nyt näitä No, ei toiveita se on välttämättä esitetty. Anteeksi, mitä? Ei se välttämättä tarvitse olla pysty. Ihan sama. No, Ai ei tarvitse välttämättä, okei joo, niin sen saa kyllä asetettua sitten ja saadaan sen kavennettua sitten siitä myöskin siihen kapeampaan asentoon myöskin. Ja hei, kiitoksia kaikille, jotka olette tänne asti kattonut ja pistäkää peukkua ja käykää ihmeessä TikTokin puolella katsomassa ja sitten varmaan siinä Petterin puolella, niin katsotaan se, että missä voin mä nytkin vilkaista tässä 972 tilaajaa, eli 28 puuttuu siitä, että me saadaan yhteinen, tai 27 se näköjään päivitty saman tien, niin on, että saadaan semmoinen yhteinen online, miten sä sanoitkaan sen nimen oleva? TikTok Live. TikTok Live vai? Niin. Joo, selvä. Olisi Siellä hauskaa. me voitte tulla kommentoimaan sinne ja me voidaan vastata livenä teidän kysymykseen. Okei, joo, just joo. Joo, se on valitettavaa, että YouTubessa ei suoraan saa semmoista aikaiseksi, että se on pikkusen valitettavaa. Nyt Että tulee Esponin TikTokki ja hommatkaa se tonni seuraa ja sitten me pidetään live. Kyllä, kyllä, juuri näin. Juu. Ja saa sinne Petterillekin mennä. Sulla pitäisi tänä vuonna mennä 15 000 tai aika varmaan kesään mennessä menee ehkä. No, nyt joku liki 14 000. Okei, joo. Joo, kyllä se menee rikki. Mutta hei, Joo. kiitoksia. Palataan näihin juttuihin ja muiden videoiden ääreen. Kiitos ja moi. Moi.